Tänään mulla olisi tämmönen pommi. Täällä on niinku pari tulitikkua murskattu tänne sisälle. Täällä meillä on vähän hälinää, kun täällä on vieraita. Niin, tosiaan täällä on pari tulitikkua ja täällä on pahvia. Tässä. Mennään testaamaan. Nähdään ulkona. No niin. Tässä on nyt tämmönen lähetysalustakin, kun silloin viimeksi se vähän epäonnistui. Kun ei ollut sitä lähetysalustaa oikein silleen. Jos et oo käynyt kattoo mun edellisvideoa, niin käykää ihmeessä kattoo. Se olisi tosi kivaa. Jos käisitte kattoo ja sitten jos täällä kuuluu semmonen lorina, niin Enokkusella vaan siis täällä on meillä on vesilähde täällä ulkona. Mutta katsotaan miten käy. Tässä on nyt kovin paljon mitään teippeini. Joo, ihan hyvin lähti syttyy. No, come on. Niin. No niin. Viime video. Joo, no toi oli ihan semi-jees, hieno. Meisin sanoi just, että viime videossa on yllätys, että kannattaa mennä kattoo. Ja muista kuitenkin subscribe-kanava, jos et oo sitä vielä tehnyt. Tilaa ihmeessä. Joo. Mutta tämmöstä ettiin tänään. Me nähdään siis ensi videon parissa. Se on moro!